Naat tavat Lol, miksi vitussa meidän pitää siirrellä kelloja joka vuosi kesä- ja talvi aikaan, turhaa paskaa? Kuulehan poikaseni, kellojen siirtelylle on monta syytä. Turhaa paskaa se on, ylimääräistä työtä ja vaivaa vaan. Syksyisin kun siirretään kelloja taaksepäin tunnilla, niin voidaan nukkua vähän pidempään silloin kun on pimeää ja herättää sitten lähempän auringon nousua. Mitä väliä, loppusyksystä on kuitenkin pimeä, kun herää aikaisin töihin ja pimeä kun tulee töistä, ei siinä tunnu se nouseeko aurinkotuntia aikaisemmin vai ei. Entäs sitten keväisin kun siirretään kelloa taaksepäin ja siirretään samalla sitä heräämistä aikaisemmaksi, jolloin jää enemmän valoisaa aikaa päivälle aamuyön sijaan. Silläkään ei niin suurta väliä oikeasti ole, kuitenkin on keväällä ja kesällä ihan vitun valoisaa melkein koko ajan. No voi nyt perurrokele poika, senkin takia kellojen siirtäminen on hyväksi, koska muuallakin siirrellään niitä. Aikoerot meidän välillä on paljon helpompi laskea, kun on yhtenäiset käytännöt. No, mutta ei sekään nyt ylitse pääsemättömän vaikeaa ole. Ja jos muualla halutaan harrastaa tätä sekoilua, niin ei sen nyt tarkoita, että Suomen pitää tehdä perässä Ja Jaa jaa. Tiesitkö muuten, että on olemassa EU-direktiivi kellojen siirtämisestä? Se yhtenäistää EU-meidän ajat kätevästi. En tiennyt, naurettavaa paskeloa. No sinä olet sitä mieltä, minä tätä mieltä, mitä mieltä ovat muut. Ehkä he kertovat meille videon kommenteissa.